Tässä on siis tämän alueen pääelinkeino, millä me täällä eletään, eli tämä on sokeriruokoa tässä etualalla. Se kasvaa niin nopeasti täällä, että se voidaan siis monta kertaa vuodessa siitä puida ja viedä sokeritehtaalle. Tuolla jossain on siis Finch Hatton George, joka on siis vesiputous, missä voi käydä uimassa. Sinne olemme siis ajamassa kaveriperheiden kanssa. Ja mä en ole siis koskaan uinut vesiputouksessa, joten hauskaa päästä ensimmäistä kertaa kokemaan sellaista. Tämä on itse asiassa koko ajan ollut tässä meidän vieressä. Mä en tiedä, miksi mä en tätä aikaisemmin tehnyt, mutta tulee pahan tehtyä nyt. Tämä metsä on jotain siis ihan uskomattoman hienoa, tämä sademetsä. Tämä on myös himppasen kuumottavaa just sen takia, että täällä on niin paljon nyt käärmeitä ja spidereita. Ja ei voi vaan kuin ihailla niin kuin tätä runsautta, mikä täällä on. Sademetsäkävelyitä ehkä tulee vähän ikävä, kun täältä lähdetään. Täällä on myös ihan eri tavalla viileä täällä sademetsässä. Koska nämä niin kuin lehdet suojaa tätä maata. Eli täällä on niin kuin, ei aurinko ei pääse tänne kuumottaa. Ja se mitä se myös kertoo, niin sitä, että miten meidän pitäisi pitää huolta metsistä, koska ne on sellainen niin kuin ilmastointijärjestelmä ja hapentuottolähde maapallolle. Metsät on aika hiton tärkeä. Tämä on siis tällainen, tämä menee tätä niin kuin vuoren rinnettä tämä polku. Tässä on tiputus. Ei tämä nyt hirveä iso, mutta ei tästä ihan hirveä mielellään alaskaan menisi. Ja koko ajan kiipitään korkeammalle, niin hipäsen kuumottavaa. Ja ne ei ole sille liikuntarajoitteista reitti tämä. Kysymys, kun on täällä tällaisessa niin kuin ihan käsittämättömässä paikassa, että miksi täältä haluaa pois? Mutta se on niin syvällä täällä sisällä se halu palata takaisin Suomeen. Vaikka on näin upeita paikkoja, niin silti se Suomi tuntuu niin kuin siltä paikalta, missä haluaa olla.
Vitsi, tuo uiminen oli ihanaa. Siis ihan törkeen ihanaa. Siis vesi oli kylmää. Täällä ei ikinä ole kylmää vettä, mutta kun toi tulee toi vuorelta toi vesi, niin nyt se oli ihan super kylmää. Ja sit sieltä pystyi hyppiä sieltä korkealta. Ja aika todella kuumottava seisoo siellä 5 metrin korkeudessa ja hypätä sieltä sinne lampeen. Mutta se on siis 8 metriä jopa syvä. Et se on tosi syvä toi kohta. Jännittävää sinänsä. Hi. There you go. Yeah. I didn't know who was there ever. Yeah. What do you mean? Could you see the trip somewhere? Yeah. Oh. Oh. Fuck. What happened? Oh, shit. Just wait. Do we have any bend? Entä loppumatkan tapahtuma, härdelliä? Mieheni jalka lipesi tuossa jotenkin tässä polulla takas tultaessa. Se tuli alas sillä lailla, että se tuli aikamoinen haava tuohon polveen. Me paikattiin se, revittiin tästä pyyhkeestä suikaleita ja paikattiin se. Ja nyt kävellään takas tuonne autolle ja me lähtikin käymään nyt sitten ensiavussa vähän paikkauksessa. Onneksi jommalle kummalle aikuisissa tapahtui, eikä kellekään lapselle. Ja se oli tosiaan tässä polulla, että ei tuolla missä me kalliolla hypittiin, että kävi vaan tollaan. Siinä joku pyörähti jalan alta, niin siinä meni 100 kiloa, että heila. Nonni, nyt mä teen vielä loppuyhteenvedon tuosta eilisestä, kun en sit enää siinä hirveästi nauhoitellut, kun me lähdettiin sit sinne ajaa sinne sairaalaan tikkaukseen. Meidän lapset, tai oikeastaan meidän kaverit otti meidän lapsukaiset. Ja ne meni, meidän piti siis kaikkien alun perin mennä syömään siihen läheiseen ravintolaan, mikä siinä oli. Mutta meidän kaverit otti meidän lapset ja vei ne sitten sinne syömään, koska oli aikamoinen nälkä kaikilla. Ja mä lähdin sitten miehen kanssa ajelemaan Mäkkain sairaalaan. Kaiken kukkuraksi aviomieheni on niin saamarin suomalainen jäärä, että kun jotain tapahtuu, niin hänhän ei käytännössä niinku suostu mitään apua ottamaan vastaan. En saanut ajaa esimerkiksi autoa, vaikka hänellä on tässä polvessa sellainen palkeen kieli. Niin en saanut ajaa autoa ja hän ärsytti, kun kaikki vähän hössötti ja jotenkin niin tyypillinen suomalainen jäärä, et voi pois alta. Ja sit se on, että ei tää mitään tikkejä laiteta, että käyn näyttämässä ja vähän jotakin pistetään liimalla. Mä sanoin, että se näyttää aika pahalta, että mä veikkaan, että siihen tulee tikit. Sit se menee sairaalaan, joutuu vähän tätäkin jonottaa, se kun se joutuu ensiapuun, menee päivystyksen sisälle. Ja sitten niin sitten hän menee sinne, mä lähdin siinä vaiheessa kotiin. Lapset tuli sitten hetken päästä. Mä otin ne vastaan kotosalla, kun kaverit toi ne sinne. Sitten mun mies laittaa viesti, no siellä laitettiin 10 tikkiä ja putsattiin tosi hyvin, että siellä oli kaikkea sademetsän ryönää siellä haavassa. Ja sitten joutui ottaa antibiootit. Täällä on niin kuuma ja kostee, että niinku toi on ihanteellista alustaa niinku pöpöille elellä. Niin hänellä on nyt sit vielä antibioottikuuri ja viikon päästä pitää mennä tarkastamaan ne tikit, että miten ne jokselle. Tuo on sitten sellainen pieni tottunut. Mutta semmoista sattuu ja tapahtuu. Onneksi ei tuon pahempaa. Kosmeettisilla pienillä virheillä selvittää.